Miltä sopivan mittainen kuolain näyttää? Sopivan mittaisen kiinteän kuolainrenkaan ja vipuvarren tulee levätä hellästi ja stabiilisti hevosen suupieliä vasten. Näin kuolain pääsee myös toimimaan oikein. Sopivan mittaisen liikkuvan kuolainrenkaan tulee päästä pyörimään vapaasti. Tästä syystä liikkuvarenkaisen kuolaimen tulee olla myös kiinteäreunasta hieman pidempi. Kuolaimien varsinaiseen mitoitukseen perehdymme tarkemmin seuraavissa osissa. Sopivan mittaisen kuolaimen poskihihnat ja kuolainrenkaat ovat samassa linjassa toisiinsa nähden. Lisäksi ne myötäilevät hevosen poskilinjoja. Ohjastuntuman mukaan kuolain pysähtyy aina ensimmäisiin poskihampaisiin, joten silloin kuolain nostaa myös hevosen suupieliä ylöspäin. Kun kuolain renkaat pääsevät liikkumaan ja nousemaan vapaasti poskilinjojen suuntaisesti, niin kuolain renkaat eivät myöskään pääse hankaamaan hevosen poskihampaita vasten. Lisäksi suupielillä on tilaa nousta kuolaimen mukana ylöspäin ilman, että ne puristuisivat kuolaimen ja poskihampaiden väliin. Liian lyhyen kuolaimen kuolainrenkaat vetävät hevosen suupieliä sisäänpäin, eikä kuolaimen suuosa pääse niveltymään, taipumaan tai toimimaan oikein. Lisäksi kuolainrenkaat eivät ole samassa linjassa poskihihnojen kanssa, vaan kuolainrenkaat syöpyvät ja kääntyvät sisäänpäin. Liian lyhyt kuolain puristaa ja nipistää hevosen huulia ja suupieliä kuolaimen ja poskihampaiden väliin, aiheuttaa näin hevoselle tarpeetonta kipua ja mahdollisia suun sisä- ja ulkopuolisia vaurioita. Liian pitkä kuolain pääsee liikkumaan liikaa sivuttaissuuntaisesti ja suuosa työntyy hevosen suusta ulos eikä kuolain pääse toimimaan oikein. Lisäksi poskihihnat eivät myötäile hevosen poskilinjoja, vaan liian pitkä kuolain työntää kuolainrenkaita ja poskihihnoja ulospäin. Tällöin suuosan mahdolliset nivellinkit tai kielentilan muotoilu liukuu puolelta toiselle ja ulos suusta, aiheuttaa näin hevoselle tarpeetonta kipua ja mahdollisia suun sisä- ja ulkopuolisia vaurioita. Seuraavassa osassa tarkastelemme, mitkä seikat vaikuttavat suuosien mitoitukseen. Miksi kuolaimen mitoitus on tärkeää? Yhtä ja samaa pituutta eri kuolainmalleista ei voi hevoselle valita, vaan sopivan mittainen kuolain valitaan aina kuolainmallin toimintaperiaatteiden mukaisesti. Kuolainta ei myöskään voi valita hevoselle pelkän anatomian perusteella, koska kuolain on ratsukkokohtainen kommunikointiväline, joten kuolaimen sopivuus tulee aina testata käytännössä. Seuraavaksi tarkastelemme, mitkä seikat vaikuttavat kuolaimen mitoitukseen. Yksiosaisiin kuolaimiin kuuluvat kaikki taipumattomat suorat ja kielentilalliset kuolaimet, jotka eivät taivu hevosen suussa ollenkaan. Tästä syystä kaikki taipumattomat yksiosaiset kuolaimet tulevat olla niveltyviä ja taipuvia kuolaimia lyhyempiä. Lukittuviin kuolaimiin kuuluvat kaikki lukittuvat kuolaimet, kaapelikuolaimet sekä synteettiset suorat kuolaimet, jotka niveltyvät tai taipuvat vain vähän hevosen suussa. Hevosen suussa vain vähän niveltyvät ja taipuvat kuolaimet tulevat olla mitoitukseltaan taipumattomia yksiosaisia kuolaimia hieman pidempiä. Niveltyviin kuolaimiin kuuluvat kaikki nivel-, kolmipala- ja viispala kuolaimet sekä erittäin taipuisat synteettiset suorat kuolaimet. Kaikki vapaasti niveltyvät ja voimakkaasti taipuvat kuolaimet asettuvat hevosen suun myötäisesti, vieden näin kuolaimesta paljon pituusmittaa. Hevosen suun myötäisesti niveltyvät ja erittäin taipuisat yksiosaiset kuolaimet tulevat olla suhteessa paljon pidempiä kuin taipumattomat suorat ja lukittuvat kuolaimet. Jos hevoselle valitaan kaksi samanpituista kuolainta,
joista toinen on taipumaton yksiosainen kuolain ja toinen vapaasti niveltyvä kuolain. Sopivan pituinen taipumaton yksiosainen kuolain pysyy käytössä sopivan pituisena, mutta niveltyvä kuolain myötäileekin hevosen suuta ja alkaa puristamaan voimakkaasti suupieliä kasaan. Tämä niveltyvä kuolain on siis hevoselle aivan liian lyhyt, aiheuttaen hevoselle kipua ja suuvaurioita. Kuolaimien mitoitus ei siis perustu uskomuksiin tai muistisääntöihin, vaan ne perustuvat täysin loogisesti kuolaimien toimintaperiaatteisiin. Seuraavissa osissa tutustumme kuolaimien mitoitustaulukkoon, mutta opetellaan ensin mittaamaan hevosen suun leveys. Miten hevosen suun leveys mitataan? Kaikissa tapauksissa hevoselle oikean mittainen kuolain on avainasemassa, joten opetellaan seuraavaksi mittaamaan hevosen yksilöllinen suun leveysmitta. Sopivan mittaisen kuolaimen valinta on helppoa, kun ensin tiedämme hevosen suun todellisen leveysmitan. Hevonen ei saa olla rauhoitettuna mittauksen aikana, koska rauhoitetun hevosen suupielet, huulet ja kieli ovat täysin veltot. Rauhoitetun hevosen suupielet ovat suhteettoman suuret, joten silloin ne vääristävät huomattavasti mittaustuloksia, ottaen vielä huomioon, että hevosen suu tulisi mitata 5 mm tarkkuudella. Hevosen suun mittaamiseen tarvitset kuolainmitan tai voit tehdä sellaisen itse. Kuolainmittoja on saatavilla verkkokaupastamme. Itse tehtyyn kuolainmittaan tarvitset 2 isoa metalliprikkaa, sormenpaksuinen suora puutikku, mittanauha ja tussi. Mittaamiseen ei voi käyttää pehmeää mittanauhaa eikä kumitutteja, koska ne taipuvat mittauksen aikana ja näin vääristävät mittaustulosta. Laita metalliprikat valmiiksi puutikkuun niin, että toisen puolen metallilevy pysyy siinä tukevasti ja varmasti paikoillaan. Sitten olet valmis mittaamaan. Aseta mittatikku kuolaimen kohdalle ja paina metallilevyt hellästi suupieliä vasten. Liikuta sitten mittatikkua sivuttaissuuntaisesti niin, että huulet pysyvät puristumatta mittatikun päällä. Liian vähän sivuttaissuuntaista liikettä. Kuolainmitta puristaa liikaa suupieliä yhteen. Liian paljon sivuttaissuuntaista liikettä. Mittatikku liukuu näkyviin metallilevyn ja huulten välistä. Juuri sopivan napakka sivuttaissuuntainen liike. Huulet pysyvät puristumatta mittatikun päällä. Pidä metallilevyt tukevasti paikoillaan ja ota kuolainmitta pois hevosen suusta. Merkitse tussilla mittatikkuun metallilevyjen sisäreunojen paikat ja mittaa merkkien välinen etäisyys. Saamasi mittaustulos on hevosesi suun leveysmitta. Jos sinulle jäi epävarma olo, niin hevosen suu kannattaa mitata uudelleen. Suun leveysmittaan lisätään valitun kuolaimen mahdolliset lisämitat, joten jatketaan sopivan mittaisen kuolaimen opiskelua. Miten mitoitustaulukkoa tulkitaan? Edellisissä osissa olemme läpikäyneet suu- ja sivuosien eroja sekä oppineet, kuinka hevosen suu mitataan, joten olemme nyt valmiita tulkitsemaan kuolaimien mitoitustaulukkoa. Mitoitustaulukon ensimmäinen kohta on hevosen suun leveys. Tähän kohtaan lisätään hevosen suun todellinen leveysmitta. Jos valitsemasi kuolain on vapaasti liikkuvilla renkailla, niin sivuosaan lisätään +5 millin lisämitta, koska vapaasti pyörivien kuolainrenkaiden tulee päästä liikkumaan vapaasti. Kiinteäreunaisiin kuolainrenkaisiin tai vipuvarsiin ei lisätä lisämittaa ollenkaan, koska niiden tulee levätä hellästi ja stabiilisti hevosen suupieliä vasten. Kaikki kuolaimet ryhmitellään ja mitoitetaan sen mukaan, kuinka paljon ne taipuvat hevosen suussa.
Aikaisemmassa jaksossa 2 kävimme tarkemmin läpi nämä kaikki kuolaimien eri kategoriat. Mittaustaulukossa on punaisella merkittyjä kuolainmalleja, jotka mitoitetaan poikkeavasti. Nämä ovat kielentilallisia suuosia, jotka taipuvat hevosen suussa vähemmän. Yksiosaisiin suuosiin ei lisätä lisämittaa ollenkaan, koska ne eivät taivu hevosen suussa. Poikkeuksena tässä mitoitusryhmässä on lukittuva kielentilallinen suuosa. Lukittuviin moninivelkuolaimiin ja kaapelikuolaimiin lisätään plus 5 millin lisämitta, koska ne taipuvat vain hieman hevosen suussa. Poikkeuksina kielentilalliset kolmipalakuolaimet. Vapaasti niveltyviin nivelkuolaimiin, kolmipalakuolaimiin sekä hevosen suussa voimakkaasti taipuviin yksiosaisiin ja viispalakuolaimiin lisätään plus 10 millin lisämitta. Mitoitustaulukon viimeisessä kohdassa lasketaan yhteen hevosen suun leveysmitta sekä sivu- ja suuosan tarvitsemat lisämitat. Näin lasketaan hevoselle sopivan mittainen kuolain. Seuraavassa osassa käymme läpi muutamia kuolaimien mitoitusesimerkkejä. Pomppersimitoitustaulukon ja ohjeet löydät verkkokaupastamme. Lisäksi tutustumme vielä kuolaimien suosituspaksuuksiin sekä muihin tärkeisiin kuolainvalintaan ja testaukseen liittyviin seikkoihin. Miksi kuolaimille on suosituspaksuus? Yleensä puoliverihevosten suun leveysmitta on noin 115–120 milliä ja Suomen hevosten noin 120–130 milliä. Kaikki ovat kuitenkin yksilöitä, joten suun mittaaminen on ensisijaisen tärkeää. Katsotaan yhdessä vielä muutama kuolaimen mitoitusesimerkki. Kuolain Pomppers Loose Ring Happy Tango Titanium. Hevosen suun leveysmitta 120 milliä. Liikkuva sivuosa Loose Ring plus 5 milliä. Taipumaton yksiosainen suuosa Solid 0 milliä. Sopivan mittainen kuolain 125 milliä. Kuolain Pomppers Eggput Elliptical. Hevosen suun leveysmitta 120 milliä. Kiinteäreunainen sivuosa Fixed 0 milliä. Niveltyvä suuosa Two Break plus 10 milliä. Sopivan mittainen kuolain 130 milliä. Kuolaimen paksuus mitataan kuolainrenkaan vierestä kuolainrenkaan suuntaisesti. Suuosasta riippuen Pompperskuolaimien suuosat yleensä kapenevat keskiosaan päin, joten suuosa on paksuimmillaan vain suupielten kohdalta. Kuolaimen pituuteen suhteutettu suosituspaksuus vastaa Pomppersin ilmoittamia vaikutuksia sekä painepisteitä ja määriä. Kuolaimen paksuudella on suora vaikutus suuosan tehoon. Suositeltua ohuempi kuolain on vaikutuksiltaan hevoselle huomattavasti vahvempi ja terävämpi. Vältä siis liian ohuiden kuolaimien käyttöä. Huolehdi, että myös testausvaiheessa kuolain on hevoselle sopivan mittainen, koska hevonen voi reagoida negatiivisesti väärän mittaiseen kuolaimeen, vaikkakin itse kuolainmalli olisi sopiva. Olemme Pohjoismaiden suurin ja asiantuntevin Pompperskuolaimien jälleenmyyjäliike. Pomppersin kuolainyhdistelmiä on meillä tilattavissa yli 500 000, joten kaikkia vaihtoehtoja ja kokoja ei suinkaan löydy heti varastostamme. Haluamme kuitenkin tarjota asiakkaillemme mahdollisuuden tutustua erilaisiin kuolainvaihtoehtoihin
ja tilata niitä helposti ja luotettavasti myymälästä ja verkkokaupastamme. Myymälämme sijaitsee Seinäjoella ja verkkokauppamme palvelee koko Suomea ja kaikkia EU-maita. Otathan yhteyttä asiakaspalveluumme, mikäli koet tarvitsevasi asiantuntevaa apuamme. Näillä varusteopasvideoilla pyrin vastaamaan asiakkaiden useimmiten esitettyihin kysymyksiin. Pysythän kuulolla.